No niin, tervehdys vaan taas kaikille teille katsojille. Tänään mä tulin kertomaan teille Mannerheim Ristin ritari numero 10, Olli Remeksestä. Ota mukava asento, tilaa mun kanava ja lähdetään saman tien videon pariin. Tuleva Mannerheim Ristin ritari Olli Remes syntyi Vieremällä silloisessa Iisalmen maalaiskunnassa 8. syyskuuta vuonna 1909. Kansankoulua hän kävi nelisen vuotta, ja jo pienestä pitäen hän tykkäsi hiihtää, ja hän oli aika hyväkin siinä. Olli oli aika nuori, kun sisällissota syttyi, 9-vuotias. Hän oli erittäin kiinnostunut näistä sotatapahtumista. Sisällissodan aikaan hän kävi jokainen päivä paikallisella kirkolla kuuntelemassa radiosta, että mitä päivän aikana sodissa on tapahtunut. Vuodet vierivät aika nopeasti eteenpäin ja Olli lähti suorittamaan asevelvollisuuttaan Kuopioon. Ja hän ilmeisesti piti tästä armeijatouhusta aika paljonkin, koska hän jäi 5 vuodeksi kouluttajaksi armeijan leipiin. Nuori hiihtäjämestari viihtyi pohjoisessa ja jossain kohtaa hän yhtäkkiä työskentelikin siellä vartiopäällikkönä Sallan Vuorikylässä. Rajavartiostossakin hän palveli vuodesta 1935 eteenpäin. Tuosta hiihtämisestä vielä sen verran, että hän niitti siinä menestystä. Hän hiihti SM-kisoissa vuonna 1934 menestyksekkäästi, sillä hän vei Suomen mestaruuden. Samana vuonna hän osallistui Ruotsissa järjestettyihin maailmanmestaruuskilpailuihin, jossa hän voitti pronssia 50 kilometrin matkalla. Mitalisade jatkui, kun hän osallistui Saksassa järjestettyihin olympialaisiin. Täällä olympialaisissa oli näytöslajina tämmönen sotilaspartiohiihto, ja Olli joukkoineen hiihtivät hopealle, eli menestystäkin on tullut urheilun suhteen. Sen lisäksi, että Olli viihtyi täällä Sallassa, niin rakkauselämäkin onnistui, sillä hän löysi tulevan vaimonsa ja he saivat 2 lasta. Jotain kamalaa oli kuitenkin tapahtumassa, mistä Ollillakaan ei ollut mitään hajua. Talvisota syttyi, ja Olli toimi talvisodan ajan Sallan rintamalla rajavartiolaitoksen hommissa. Sodan sytyttyä Olli oli sanonut vaimolleen, että hänen hiihtopokaali sekä mitalit täytyy pelastaa heidän kodistaan, mutta ne jäivät sinne ja katosivat. Koko talvisota Ollin osalta kului täällä pohjoisessa, jossa hän yleni kersantista vääpeliksi, ja pian tämän jälkeen hänet ylennettiin upseeriksi, vaikka hän ei käynyt kadettikoulua laisinkaan. Jatkosodassa Ollin kuviot muuttuivat kuitenkin aika radikaalisti. Jatkosodassa jo luutnantiksi ylennetty Olli toimi partionjohtajana rajakomppaniassa, mutta pian hänet siirrettiin kokonaisen joukkueen johtajaksi, josta hän sai vielä enemmän vastuuta ja hänestä tuli loppupeleissä komppanian päällikkö. Sotilaana Olli oli äärimmäisen pätevä ja esimerkillinen. Hän haavoittui jatkosodan hyökkäysvajeessa jopa 3 otteeseen, mutta hän palasi aina mahdollisimman pian takaisin etulinjaan. No, jatkosodassahan oli aika pitkä tämmöinen asemasotavaihe, joka tarkoittaa siis lähinnä sitä, että sodan osapuolten rintamalinjat pysyvät samana ja satunnaisia hyökkäyksiä tehdään, mutta pääsääntöisesti asemat pysyvät samana pitkään molemmin puolin. Tämä ei Ollia sen pahemmin kiinnostanut ja kesällä 41 Olli johti kaukopartiota Kuopsitunturin ja Tuuttijärven alueella. Samana syksynä erinomaisesta kaukopartiotoiminnasta Olli Remes nimitettiin Mannerheim Ristin ritariksi numero 10 seuraavin perustein. Ylipäällikkö on päivämäärällä 12.9.41 nimittänyt Vapauden Ristin toisen luokan Mannerheim Ristin ritariksi luutnantti Olli Remeksen, joka on osoittanut erinomaista henkilökohtausta urheutta sekä toimintatarmoa. Kannustaessaan esimerkillään poikiaan eteenpäin, sai kiväärin kuulan käsivartensa läpi, mutta suoritti tehtävänsä loppuun saakka. Palasi toipilaana etulinjaan
jossa torjui komppaniallaan useita vuorokausia kestäneissä raskaissa taisteluissa moninkertaisesti ylivoimaisen vihollisen hyökkäykset. Elokuun lopulla loukkaantui tykistötulessa, mutta ei kehoituksesta huolimatta mennyt sairaalaan, koska yleinen hyökkäys oli odotettavissa. Hän tunkeutui ensimmäisenä vihollisen piikkilankaesteiden läpi, katkaisten vihollisen tulessa lapiolla piikkilankat. Haavoittui lievästi käsikranaatista kasvoihin ja käsiin. Palasi sidonnan jälkeen johtamaan komppaniaansa, osoittain jälleen erinomaista urheutta ja ripeyttä, vallatessaan etumaisena miehenä vihollisen korsuja ja ottaessaan lukuisia vankeja. Ja näin Ollista tuli Marskin ritari numero 10. Olli oli kaikin puolin erinomainen ja esimerkillinen sotilas. Häntä on kuvailtu rauhalliseksi sekä luotettavaksi esimieheksi, joka osaa käsitellä hyvin alaisiaan. Hän suoriutui sodista kaiken kaikkiaan erinomaisesti, mutta kuten jokainen meistä tietää, on sodassa aina omat vaaransa. Näitä vaaroja ovat muun muassa vihollisen tykistötuli, ilmapommitukset, tarkka-ampujat tai vaikka vihollisen tiedustelupartiot. Valitettavasti yksi näistä koitui Ollin kohtaloksi. Perheen isä, Marskin ritari ja erinomainen sotilas loukkaantui vaikeasti päähän, kun vihollisen tarkka-ampuja osui häneen 31. joulukuuta 42. Vain pari päivää ennen tätä osumaa hänet oltiin juuri ylennetty kapteeniksi. Olli menehtyi matkalla kenttäsairaalaan. Hänet haudattiin kotimaamme multaan 5. tammikuuta 43. Ollin hautajaisissa oli runsaasti väkeä, sillä Olli oli tunnettu henkilö kotikylällään. Olihan hän menestynyt hiihtäjä, isänmaan puolustaja ja Marskin ritari. Olli laskettiin Vieremän sankarihautaan ja hänen arkkuaan kantoivat hänen omat veljensä. Ollin oma poika Martti oli surun murtama, kun hänen isänsä oli lähtenyt sankarina Valhallaan. Martti poikaa kuitenkin lohdutti muiden ihmisten selitykset liittyen tähän hänen isänsä menehtymiseen. Isä kaatui meidän kaikkien puolesta. Rauha hänen muistolleen.